Tampere Raw on nykymusiikkiyhtye, joka koostuu pirkanmaalaisista ammattisoittajista. Ja meitä oli semmoinen pieni porukka Tampere Filharmonian muusikoita. Melkein 20 vuotta sitten perustettiin yhtye ja huomattiin, että Tampereella on semmoinen nykymusiikkiyhtyeen mentävä aukko ja päätettiin paikata se. Ja siitä lähtien ollaan tehty paljon konsertteja ja konserttikokonaisuuksia, jossa nykymusiikki on vahvasti läsnä. Tehdään paljon yhteistyötä nykysäveltäjien kanssa ja muiden taiteen alojen edustajien kanssa. Tämä konsertti, mikä nyt tehdään ja mikä kuullaan taltioituna, se järjestettiin sen takia, että tämä kevään 2020 koronatilanne ensiksi poisti meiltä yleisön konserteista ja sen jälkeen muokkasi konsertteja sillä lailla, että samanaikaisesti samassa tilassa pyritään, että on alle 10 henkeä. Ja Tampere Filharmonia, joka on meidän työnantaja, kehitti tämmöisen kamarimusiikkisarjan, johon me soittajat saatiin sitten kanssa ehdottaa teoksia. Ja kamarimusiikkisarjassa kuullaan nyt sitten Oliver Messianin Aikojen lopun kvartetto. Ja kvarteton esittää nyt soittajat, jotka on Tampere Rawn soittajia ja samalla myös Tampere Filharmonian soittajia. Ja me toivotaan, että pystytään tällä tavalla tuomaan sitten musiikkia ja musiikin iloa sinne kotisohville, vaikka meidän konserttikausi on käytännössä peruttu. Muusikon ammatin tukemista tällä hetkellä, se nyt on minun omissa ajatuksissani vielä hiukan kesken, mutta se on varmaan se suuntaus siihen tulevaisuuteen ja sen tulevaisuuden uskon luomista siitä, että konsertit jatkuu, yleisö säilyy ja että me muistetaan se suomalaisen työn arvo, että meillähän on aivan uskomaton määrä hienoja tekijöitä. Korona-aika tuo tosi paljon haasteita. Eli kun me tehdään näitä taltiointeja, että vaikka pystytään tekemään nauhoituksia, niin se on haastavaa. Mulle se suurin ongelma on tietenkin, kun se yleisö puuttuu. Eli silloin me joudutaan semmoiseen konserttitilanteeseen, että meiltä puuttuu se suoraan reagoiva, rakas tamperelainen konserttiyleisö ja me joudutaan kuvittelemaan se sen tilalle. Mutta sitten ihan yleisesti taiteilijoiden haasteethan on sellaiset, että moni on menettänyt työnsä. Varsinkin freelance-taiteilijoille, kun ei ole sitä semmoista kuukausipalkan turvaa, niin se tilanne on katastrofaalinen. Ja siinä usein sitten tapahtuu myös semmoinen pieni lamaantuminen, että miettii, että koska sitä pääsee tekemään ja millä tavalla sitä pääsee tekemään. Ja se on nyt ehkä tässä Tampere Rawn ajatuksena se, että yritetään etsiä niitä uusia keinoja, millä me pystytään tekemään taidetta toisistamme erossa, joka on äärimmäisen vaikeaa, mutta mun mielestä ei lainkaan mahdotonta. Ihan varmasti tämä tilanne tuo paljon uusia mahdollisuuksia. Mä uskon, että nyt jo monet on huomannut sen, että se rauha ja rakkaus löytyy lähempää kuin on huomannutkaan. Se saattaa löytyä luonnosta, se saattaa löytyä taiteesta, se saattaa löytyä niistä lähimmäisistä ihmisistä. Ja perusarvot on se, mitä varmasti tämän kriisin jälkeen me ymmärretään pikkasen paremmin.
Filharmonian nuottirumpan hoidan, eli muusikoille nuotit. Eli se, että mä etin, kun tulee ohjelma, niin sitten mä rupean etsimään, että mistä ne nuotit löytyy, jos ei niitä ole meillä valmiina. Ja sitten tietysti uutuutena on nykyteknologialla se, että säveltäjiltä tulee paljon suoraa PDF-nä nuotteja. Että sitten mä teen täällä erilaisilla laitteilla soitettavia nuotteja. Mikä tässä koronatilanteessa nyt tuli se, että kun oli pakko ruveta etsimään pienempien yhtyeiden materiaaleja, että niitä voidaan esittää. Että varmasti tämmöistä tilannetta ei ole aikaisemmin tullut, että yhtäkkiä tosi moni ihminen on kiinnostunut pienempien yhtyeiden nuoteista. No tietenkin siis meidän konsertit, jos lähdetään niistä liikenteeseen, eli se on se lopputulos, niin ne konsertit kuuluu. Sitten ennen konsertteja meillä on aina, riippuen kapellimestarista ja ohjelmasta, aina ehkä 3 harjoitusta ja kenraali on se semmoinen normisjuttu. Sitten on tietysti poikkeuksia, eli siis harjoitukset. Ja sitten tietysti valmistautuminen niihin harjoituksiin. Eli siinä vaiheessa, kun meillä alkaa harjoitukset, niin meiltä oletetaan, että me osataan omat stemmamme. Eli niitä ei enää itse niitä omia stemmoja harjoitella siellä yhteisharjoituksessa, vaan se työ tehdään itse. Ja sitten soittokunnon ylläpitämistä, perusharjoitusta ja että on hyvässä soittokunnossa. No aika harva soitin on mitenkään kauhean ergonominen. Et ne on aina vähän sellaisia toispuoleisia asentoja ja ehkä kuormittaa jotain osaa kehosta enemmän kuin toista. Ja käyrätorvi on sellainen ikuisuuskysymys, että jos on ihan näin, niin sit pää olisi tuolla, tai sit jos pää on suorassa, niin sit pitäisi kääntää tätä. Ja sit jokainen varmaan on löytänyt semmoisen omalle keholle sopivan kompromissin, mutta se painaa ja siinä ollaan pitkiä aikoja, kannatellaan sitä soitinta, niin mä koen, että hyvä lihaskunto kyllä auttaa sitä kunnossa pysymistä. Että siis tietenkin nyt on sitä omaa harjoitteluaikaa enemmän ja nyt sitten se on tietysti ihan mielenkiintoista, että nyt on varmaan enemmän tämmöistä kamarimusiikkia. Tässä meillä alkaa kamarimusiikkisarja ja niissä on todellakin kaikessa soittamisessa on tosi paljon haastetta, mutta tosi erilaista sitten kuin on kamarimusiikki, missä on ehkä enemmän semmoista solistista vastuuta. Niin sitten semmoista on nyt luvassa tässä taas seuraavat muutama viikko enemmän kuin keskimäärin orkesterityössä. Siis lyömäsoittimien harjoitteleminen eroaa varmasti muista siinä, että meillä on niin erilaisia soittimia ja eri soitin perheiden soittimia siinä harjoittelua, niin pitää tehdä tämmöisiä ihan mekaanisia, lihashuoltoon liittyviä teknisiä harjoituksia rummuilla, että ne liikeradat ja tekniikka pysyy kunnossa. Ja sitten taas tietystikin näillä melodiasoittimilla pitää tehdä semmoisia asteikko- ja tekniikkaharjoituksia, jotka palvelee taas niitä soittimia. Että hirveät määrät on kaikkia konsertteja ja harjoituksia ja prokkiksia on peruuntunut. Ja tässä nyt sitten odotellaan tällä kevään kynnyksellä, että miten se sitten vaikuttaa kesään. Että kyllä se on ihan radikaalisti muuttanut ja tietystikin tämä soiton opettaminen nyt on sitten tietystikin muuttanut muotoonsa, että vaikka sitä opetusta on ihan täsmälleen yhtä paljon kuin ennen koronaakin, niin miten sitä opetetaan, niin se on muuttunut tosi paljon, että kaikki tehdään etänä ja tietokoneiden kautta, että kyllä tämä on muuttanut arkea kovastikin. Että sitten kun tämä vapautuu ja tämä kriisi on ohitte, että sitten ihmiset käyttäisi niitä just elävän musiikin palveluita, kävisi konserteissa, tilaisi omiin juhliinsa soittamaan yhtyeitä, kamarimusiikkia, orkestereita, pieniä sooloja, duoja, että ihmiset käyttäisi sitä, koska se on niin tärkeää, että tämmöinen elävä musiikki siis säilyy.
Kapellimestarin työnkuvaan voi kuulua periaatteessa ihan mitä vaan, mutta pääasia kapellimestarin työssä mun mielestä on tutustua siihen teokseen. Eli tuntea se partituuri, mikä on tämä kapellimestarin nuotti, niin mitä paremmin sen tuntee, niin sitä paremmin tietenkin pystyy tuomaan sen sen oman näkemyksen siitä teoksesta esille. Tutustuu siihen säveltäjään, ehkä minä aikana se on sävelletty, mihin maailman aikaan, missä päin maailmaa, mitä silloin on ehkä tapahtunut. Sitten tietenkin elävien säveltäjien kanssa se on huomattavasti helpompi se työ, kun voi vaikka jos jotakin, niin kuin, että onko mahdollista, että sä oot ajatellut tässä tällaista, niin se voi kysyä. Että yksittäisellä soittajalla periaatteessa ei, eikä käytännössäkään ole sitä tietoa, mitä sillä kapellimestarilla on, kun silloin ne kaikki äänet siinä sen nuotissa. Ja se on myöskin se kapellimestarin tehtävä, että se saa siitä yhtenäisen kokonaisuuden. Niin hyvä kapellimestarihan sit pystyy ohjailemaan sitä siinä tilanteessa, esimerkiksi konserttitilanteessa, sillä että sieltä tulee aina jotakin uutta. Että tavallaan niin kuin katsoa sinne tulevaisuuteen ja niin kuin sitten kun saa tehdä, niin sitten on nimittäin ideoita. ja nyt tavallaan on se niin kuin ihan mahtava hetki suunnitella sitä, että mitä haluaa tehdä, kun tämä tilanne loppuu. Videoäänet on semmoisia hommia, jotka ihan aloituspisteestä siihen, että teos on valmis, niin voi viedä 2 viikkoa tai 3 päivää tai sitten puoli vuotta. Mutta periaatteessa se rytmi on ihan sillä samanlainen, että jonkinlainen luonnosteluvaihe. Ja sitten se, mulla ainakin on sitten semmoinen kiinteä sävellysprosessi, joka on sitten ihan kylmää tietokoneen edessä istumista ja sen asian niin kuin kirjoittamista sinne partituuriin. Kun sävellys valmistuu, niin sitten se pakataan zip-tiedostoksi jonnekin driveen ja sitten se linkki lähetetään jollekin, joka useimmiten ei tee sillä linkillä vielä siinä kohtaa mitään. Että usein se sitten isommissa teoksissa se menee jollekin nuotistohoitajalle tai sitten se menee soittajalle, joka tietysti päivämäärä on tärkeä, mutta että joka sitten ottaa sen 2 viikon päästä työskentelyä. Se on kylmäävää se nuottimateriaalin lähettäminen, koska useimmiten siihen ei kukaan edes vastaa. Tavallaan parhaimmillaan se oma teos nousee johonkin ihan uuteen arvoon semmoisessa hyvin intensiivisessä konsertissa ja silloin sen jotenkin aistii sen pöhinä, että sen takia mä niin kuin todella mielelläni on omissa kantaesityksissä läsnä ja sen aina säveltäessä unohtuu, että me ollaan riippuvaisia niistä muusikoista ja muusikot on riippuvaisia yleisöstä ja tämä ketju nyt aika pahasti poikki tällä hetkellä. Ja upeita juttuja pystytään silti tekemään. Jotenkin ihan liikuttunut siitä, että millä tavalla muusikot on jotenkin ottanut asiakseen viedä musiikkia koteihin. Eli se ryöpsähdys, se kuvio, mikä lähti sieltä D-mollista alaspäin. Tai D-duuriko siinä liikaa? Se on muuttanut toimintaa, että nyt se kontakti muusikoihin ja luovan alan ihmisiin, työryhmiin puuttuu. Eli tämä aika korostaa sitä, että miksi me oikeastaan niin kuin tehdään tätä, että kenelle tehdään, kenelle mä sävellän. Ja mä tarvitsen niitä muusikoita paitsi siihen, että siitä teoksesta tulee se, että se pääsee eloon tästä kovalevyltä, että se jää muuten sinne. Mutta myös mä ajattelen paljon sävellystyössä, varsinkin kun tekee uutta teosta, niin siinä miettii, että kuka sen kantaa esittää. Näkee ne ihmiset jotenkin siinä lavalla ja on tosi mielellään niin kuin yhteistyössä, että lähettää keskeneräistä matskua ja saa kommentteja ja tapaa heitä, niin sitä ei nyt ole. Niin, toisaalta sitten taas taide elää vahvasti aina ajassa.
Se peilaa, se imitoi, se reagoi siihen ajan tilaan, se kommentoi sitä. Ja nyt eletään tällaista hyvin poikkeuksellista aikaa. Mä uskon, että monen taiteilijan on pakko kommentoida sitä, pakko reagoida, että se tulee niin kuin sisältäpäin hyvin voimakkaasti. Että se, että aktiiviset muusikot on tehnyt sen, että hiljaisuus ei ole laskeutunut musiikkiin, vaan musiikki voi antaa äänen tällekin ajalle.